Moikka, mun nimi on LPS Lovisa ja tänään mä kerron teille vähän musta. Mä oon 12-vuotias Etelä-Suomesta. Mä vois elää ilman petsejä. Mun lempiherkku kautta juoma on popparit ja Coca-Cola. Mä piirrän yleensä LPS Julia TVn kanssa. Ja mä tykkään myös kuvata ihan sikana. Siis niinku ottaa kuvia ja videota. Mulla on iPhone 4S valkoinen. Mä tykkään todella paljon LPS-tubettajista, joten mä päätin niitäkin kokeilla. Sen takia mä tulin tänne. Ja mun lempitubettajat on Sessu, Emppu ja Juliet. Anteeksi, totta kai mä LPS Julia TV. Mä oon käynyt 3 eri maassa. Thaimaassa, Virossa ja Ruotsissa. Mulla on pikkusisko ja isoveli. Mun pikkusisko on 5-vuotias ja mun isoveli on 13. Mulla on blondit hiukset, jossa on siniset latvat ja mulla on siniset silmät. Mut tässä oli tää video. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!